Tässä esityksessä on esimerkit 3 erilaisesta suorasta. Piirrä yhtälön y on yhtä suuri kuin 2 miinus x kuvaaja eli suora. Laaditaan taulukko koordinaatistopisteiden eli lukuparien laskemiseksi. Taulukkoon kannattaa lisätä 3. sarake lukuparien merkitsemiseksi. Tässä on laskettu x:n arvolla 0 sitä vastaava y:n arvo ja saatu tulokseksi 2. Lukupari on siis 0,2. Tässä taulukossa näkyy 3 lukuparin koordinaatit. Kun lukuparit on laskettu, piirretään koordinaatisto ja merkitään siihen kyseiset pisteet. Pisteiden kautta piirretään suora. Lopuksi suoran viereen kirjoitetaan sitä vastaava yhtälö. Toinen esimerkkimme on erikoistapaus. Tässä yhtälössä ei näy ollenkaan muuttujaa x. Kun x:n arvo on 0, y:n arvo on -3. Kuvaan on merkitty lukupari 0, -3. Mutta olipa x:n arvo mikä tahansa, y:n arvo on aina -3. Kuvaan on merkitty lisää pisteitä, jossa y:n arvo on koko ajan -3, vaikka x:n arvo vaihtuu. Kun y:n arvo pysyy koko ajan samana, muodostuu suora, joka on x-akselin suuntainen. Kolmaskin esimerkkimme on erikoistapaus. Tässä ei näy lainkaan muuttujaa y. Toisin sanoen, x on koko ajan 5, olipa y:n arvo sitten mikä tahansa. Tällöin muodostuu y-akselin suuntainen suora, pystysuora.